Olen Susanna. Olen töissä Mänttävuoren terveydellä ja siellä toimin lähihoitajana kotihoidossa. Mun työhön kuuluu aika vaihtelevia työtehtäviä. Aamuvuorossa kerätään tietenkin asiakkaiden avaimet ja katsotaan mukaan lähtevät tavarat. Sitten lähdetään kentälle ja siellä työtehtävät saattaa olla ihan lääkkeiden annosta, aamupesuja. Katsotaan, että asiakas pärjää siellä kotona. Lähdetään töihin. Se, mikä tässä työssä on yksi ihanaa, on se, että tässä saa mennä yksin, mutta sitten kuitenkaan mä en ole yksin. Mulla on ihan huikea taustajoukko takana ihan koko ajan. Mä voin soittaa aina sairaanhoitajalle. Mä voin kysyä neuvoa mun työkavereilta. Se on ihan supermahtavaa. Mun työstä tekee merkityksellistä se, että pystyn omalla työlläni auttamaan ja tukemaan asiakasta siellä kotona, jotta hän pystyy asumaan siellä mahdollisimman pitkään. Se on mun mielestä aivan niin kuin... No ei, joo. Ensimmäiset 2 aamukäyntiä tehty ja olipas mukava nähdä heitäkin pitkästä aikaa. Tämä on mun mielestä ihan parasta tässä työssä, että niin pääsee käymään katsomassa oman tiimin asiakkaita ja mitä heille kuuluu. Ja he ottaa sitten ihan ilolla aina vastaan meidät, niin se on mun mielestä aika hienoa. Pihlajalinna ja Mänttävuoren terveys on mahdollistanut minulle hypyn tuntemattomaan. Aloin opiskelemaan oppisopimuksella lähihoitajaksi. Mulla oli mahdollisuus opiskella eri toimipisteissä, mitä Pihlajalinnalla on tällä alueella tarjota. Ja se tuntui ihan niin kuin lottovoitolta. Perheeseeni kuuluu 2 lasta. Me asutaan Vilppulassa. Tytär on 16-vuotias ja poika on 15-vuotias elämänsä suurimmalla kynnyksellä, mikä minusta tulee isona. Mutta olen antanut hyvän merkin heille, että vanhemmallakin iällä voi opiskella. Mä arvostan työnantajassa rehellisyyttä, joustavuutta, sitä, että minua kuunnellaan ja minua koulutetaan. Se on aivan ihanaa, että minulla on mahdollisuus suunnitella omat työvuoroni, jotta minä pystyn sovittamaan sen perhe-elämän kanssa.